Hei, moro vaan kaikille, se on Asapkari. Nyt mä teen tän Kuopio osa 2/2. Viimeinen, tai tää toinen osa tästä Kuopion reissusta. Mulla yleensä tulee joka toinen video pelivideoksi, mutta nyt mä en oikein jaksanut alkaa kuvaamaan, niin mä ajattelin, että mä voisin editoida tän. Ja joo, niin kuin mun äänestä saattaakin kuulla, niin mä oon vähän kipeänä nyt, niin ääni vähän paineessa ja sille. Tää video alkaakin sitten sillä, että lähdetään tonne melko uuteen Kuopion Tramppapuistoon. Ja mä yritin kuvailla sieltä aika paljon. Ja joo, eiköhän lähdetä vähän hyppymään. Leaving you alone until you find your way back home. Find your way back home. Pakko myöntää, että tuolla oli kyllä tosi hauskaa olla tuolla Tramppapuistossa ja vähän hyppiä siellä, mutta nyt on sitten vuorossa seuraava paikka. Lähdettiin sieltä Tramppapuistolta tonne sen nimisen paikkaan kuin golfkeskus, se on siinä aika lähellä, mutta me ei menty golfaamaan sinne, vaikka te niin ehkä luulette. Siellä voi myös golfata, mutta sitä me ei menty sinne tekemään, vaan siellä on vähän kaikkea muuta tämmöistä hauskaa tekemistä, niin mennään seuraavaksi sitten sinne. Miten mun pitäisi päästä tonne? Okei. Wow. Mikä täällä on? Help! Olen jumissa. Okei, mä lähden. Selvitti. I can't regret leaving you alone until you find your... Nyt mennään Pamppulinnaan. Wow. Back up. No niin, tää on ehkä siistein liukumäki ever. Ei vaan liukumäki kuin Pamppulinna, mitä mä selitän. Oh. Tää on liukumäki Pamppulinna, niin sehän se. Okei. Nyt lähtee hardcore esteen ylitys juttu.
Yritetään nää. Se oli siinä. Se oli niin helppoa kuin mikä. Okei, tuollakin oli sitten tosi hauskaa. Ja joo, mennään vähän vielä matkukseen ja tää video alkaisikin olla sitten aika lailla siinä. Ruokaa. Taas tää sormi tulee tälle, voi vitsi. Mutta joo, tässä oli tää video. Tykätkää ja joo, tilatkaa mun kanalla, jos mun video kiinnostaa teitä. Se oli Asap Kari. Moro!